niin, tässä höpötellään kaikkia omituisia juttuja, jotta koira pysyy tyytyväisenä. Että se ei hauku yksin ollessaan, koska meidän koira kärsii tuosta eroahdistuksesta. Ja erityisesti silloin, kun rappukäytävässä ovi käy, tämä saa aivan uudenlaiset haukkumasfäärit, joten nyt olemme videokuvanneet valvontakameran kautta toimintaa ja olen laulanut hänelle videokameran kautta ja siis tehnyt vähän niinku kaikkea, millä hänet saatas rauhoittumaan. Ja nyt ainoana tavallaan, mitä me ollaan keksitty, on se, että mä nauhoitan omaa puhettani ja laulua ja vaikka vallan mitä. Ja laitetaan se repeatillä soimaan Pupeen päivätoimintaa tukemaan ja yksinoloa helpottamaan. Joten tästä lähtee. Mitäköhän mä täällä höpöttäisin? Varmaan kaikista tärkein on nämä ruuat, eli mun lempiruuat Pupeelle tiedoksi. Mä luulen, että ihan ykkösenä tulee joku runsas soossinen kermaperuna systeemi. Särpimenä voi olla melkein mitä tahansa, mutta kunhan on kermaperunoita ja eli kermaperunoita ainakin ja joskus voi olla mozzarella-tikkuja, kanaakin, vaikka nyt yritänkin lihansyöntiä kovasti vähentää, että sitä ei niin koko aikaa tulisi mässytettyä, koska se on ekologisesti aika kestämätöntä, joten tässä nyt yritän mitäköhän muita. No vakkariperuna tai toi lasagne, ei perunasoseen-laatikko, vaan lasagne on ehdottomasti yksi suosikki. Ja se soijarouheesta ei missään nimessä jauhelihasta, koska jauheliha on ällöttävää. Ja en tykkää voiko väsyttää tää puhuminen. En tykkää siitä yhtään. Ja sitten mitäs muita vois olla hyviä. No siis se mun pastakastike, johon tulee mutti, tomaattimulskaa, valkosipulia, ehkä punasipulia, mausteiksi jotain yrttejä ja sitten pippurisuola ja valkoviinietikka. Aika buena ja siihen vaan pastan vaikka spagetit keittää. Meillä käytetään Barilla-spagettia, se on tosi hyvää. Siitä mä tykkään kovasti. Niin se on varmaan nyt semmonen pikaruoka, helppo juttu. Sitten mitäs muut, siis yleensä italialainen ruoka on ihan älyttömän hyvää. Siitä mä tykkään ihan älyttömästi. Ja mitenköhän pitkään pitää tämän videon olla. Ja pitäisiköhän mun vaikka laulaa. Mä laulan tähän väliin, että nukkuos prinssini vaan. Linnutkin lens uinumaan, niitylle ei perhoja näy. Mettiset pesänsä käy, päivyt on painunut pois. Huusulle kultian sois, nukkuos prinssini vaan. Tai ainakin rauhoitu jo uinu vaan. Nukkuos prinssini vaan. Linnutkin lensuinumaan. Niitylle ei pervoja näy. Mettiset pesänsä käy. Päivyt on painunut pois, kuusulle kultian sois, nukkuos prinssini vaan, joinu vaan. En kyllä usko, että täällä on mitään merkitystä Pupeen rauhoittumiselle. Hän todennäköisesti haukkuu ihan yhtä lailla. Mutta mikä sit voisi olla ehkä mielikuvamatka Pupeelle nyt siihen rauhoittumisen maailmaan.
Eli Puppe, nyt voisit asettua sinne aloilles. Ihan ei tarvii ravata ees takaisin ja käyt sinne pötköttelemään ja makaamaan siihen vaikka ihan tähän telkkari eteen. Ja sitten sitten yrität siinä nyt vähän hengitellä muutaman kerran. Ei tolleen läähättäen, kiihdyttäen itseään, vaan rauhallisesti. Sisään ja ulos ja sisään ja ulos. Ja noita vois toistaa muutaman kerran, Puppe, ihan rauhassa. Ja sitten kuvitellaanpa niin, että nyt otat 3 kertaa oikein syvää henkeä. Hyvä, just noin. Ja vielä toisen kerran. Ja just noin. Ja sitten vielä 3. kerran. Ja hienosti. Just noin. Ja sitten lähdetkin miettimään, että mun pitäisi varmaan miettiä, että mihin mä oon menossa, mutta ehkä mä löydän. Ja sitten rupeat miettimään, että mitä me aina ajetaan autolla sinne metsän reunaan ja sinä innokkaana ootat, että pääset sinne metsään juoksemaan. Ja nyt ajatellaan sille, että sä odotat ja se auto pysähtyy ja ovi aukeaa, saat luvan hypätä alas sieltä. Joskus aina hyppäät ilman lupaa, mutta sekään ei haittaa tässä mielikuvamatkailussa. Ja sitten kuulet sä saat kuulet vapaa käskyn ja sit sä lähdet juoksemaan ja näet jäniksen. Mä en tiedä, onkohan järkevää nyt jänis, mutta näet jotenkin nyt lähdet juoksemaan sieltä ja oot oikein iloisesti lähdet juoksemaan sen jäniksen perään ja sulla on korvat hulmua ja häntä hulmua vaan ja sinä juokset siellä onnellisena pitkiä poikia ja sitten välillä pysähdyt lammen reunalle, hörppäset vettä siitä ihan ei haittaa, jos siellä on kaikkea töhnää, kunhan se on mielikuvamatkassa, sillä ei oo väliä. Ja sitten tämän jälkeen sä lähdet taas, nyt kävelet siellä metsässä rauhassa ja annat ja odotat siinä, että josko tulisi hyviä hajuja ja voit pissiä rauhassa ja kakkakin voi tulla ja eikä kukaan ole pussin kanssa heti siellä pyllypäässä heilumassa, niin mitenkä ihana rauhallista on tämä elo. Ja sitten vielä tässä nyt voitais hetken aikaa, mihinkähän me voitais mennä semmoselle vuoren laelle, kiivetään ja se on tosi kivaa ja mami on täällä mukana ja me mennään yhdessä ja oot tosi onnellinen ja saat aina namia välillä, kun tuut kutsusta luokseen ja sen sinä osaatkin tosi hienosti. Oot siinä kyllä taitava poika. Ja sitten mitäköhän me sitten keksittäis? Me ollaan siellä vuorenlaella ja siellä on semmonen ihana iso kivi ja me kiivetään sen päälle ja me tarkkaillaan maailmaa siellä ja katsotaan, kun linnut lentelee ja on ihana aurinkoinen päivä. Mutta ei ole liian kuuma, että on läkähtys sinne, vaan just täydellisen hyvä pienelle koiralle se ilma. Ja nyt pikkuhiljaa me voitais ruveta palailemaan, koska mä luulen, että tämmönen 10-minuuttinen tripiitillä niin on tosi hyvä juttu. Ja mä teen sitten seuraavalla kerralla pidemmän, jos tää ei vielä riitä, niin mä teen YouTube-videon sulle tästä, niin sä voit kuunnella mun ääntä sitten koko päivän. Niin on semmonen tuttu ja turvallinen olo siellä. Niin katsotaan, mitenkä me saadaan tää homma onnistumaan YouTube-videon kanssa. Ja seuraavan videon mä voin tehdä sitten semmoisen, että se onkin vähän tunnelmallisempi, että se on vaikka metsässä kuvattu tai jotain, niin
tehdään sellainen sitten video seuraavaksi. Et toivottavasti tässä on äänet riittävällä, kun mä nyt sain tän extempore-idean, mutta hyvä puppe.